No niin, eli täällä nyt oltais. Meillä on nyt kello on melkein 12:30 ja meillä on ollut vähän tylsää täällä, niin me päätettiin nyt pitää vähän hauskempaa. Tässä oli nyt... Okei. Sitten... Joo. Sitten tässä oli toinen. Tuuppa tänne lähelle. Verrataan sitä oikeaksi. Come on, tule. Melkein samanlainen. Ei et osaa. Pitää lähteä tähän muuta. Se posahti. Hei, hei, tee sille jännä pitkula. Ui, hei kuvannut meidän tussittavalta. Noniin, ja tässä olisi kans hauska patsas. 2. Juu. Mutta mä taidan pysäyttää tän nyt tähän, jotta muri.